Moi kaikki! Tervetuloa seuraavaan videoon. Tällä videolla olisi tarkoitus avata tämmönen semimysteeri. Ei myyjä ollut varma, että onko kaikki ihan aitoja vai ei. Mutta sehän me voidaan yrittää ainakin selvittää tässä näin. Ja ruvetaan pikkuhiljaa availemaan tätä tässä näin. Yes. Mä sain tämmösen tänään, se pulppaa. No, se on hieno. Tuosta avataan auki. Noin. Älä sit silleen. Ja toi porkkana on niin. Ja. Olivertti, eiks niin? Se tulee ilman. Tosta vielä. Noin. Oho. Jaha, se on Tuleeko vähän näitä tässä edessä. Tää on torttu. Katsotaan tuolla. Mitä tää on? Tyyli. Tossa. Niin. Niin. On ekasetti. Jaa. No, Osasta näkyy, että on ihan selkeä feikkiä, mutta toivotaan, että edes on siellä varmaan, että näyttää sitten jotain ainakin. Mutta katsotaan kohta vähän paremmin, kun saadaan näitä kaikki pois. Okei, eli tällaiset löytyi sieltä sisältä siis. Tässä on aikamoinen läjä. Mutta jätetään ehkä se viimeiseksi. Voitaisiin lähteä vaikka Tuolla voi olla aitoja. tästä. Tän näköistä voitaisiin ruveta ensin vähän tutkailemaan, että mitä sitä siellä. Jos mä nappaan tän tästä auki. Kumpia vaan. Nyt mä voin aukaista. No, tää nyt on ihan selkeää, mutta me kyllä tiedetään, mihin nämä menee. Mihin ne menee. Ja nämähän on siis ihan selkeästi kaikki. Joo, ei ole tämmöisiä kortteja. Katsotaan. Ei ole tällaisia kortteja olemassakaan. Hienon näköinen, mutta tosiaan joo, nämä on feikkejä. Kaikki, mutta tämmöiseen siinä on aika jos Shining Charizard. Tommoseen johonkin ehkä pienille lapsille johonkin leikkeihin tai tämmöisiin sitten ehkä voi sopia. Ei voi kyllä sitten muuta näillä juuri. Muuta näillä tosiaan tehdään. Tässä on tuommoinen hieno, mutta kaikki on vähän hassun päin. Hassun päin. Kaikki on tosiaan. Käydä ne kaikki jo oikein päin. Ei tarvitse yksitellen. No kun nämä on vähän pakko, kun nämä on aina eri päin joka toinen tyyli. Noin, siellä on sitten Mewtwo. Ei yhtään ei ole kyllä. Aika hienoa. Siis silleen joo, hienoja, kivoja tämmösiä ihan niinku hupikortteja voi sanoa, sieltä löytyy. Sitten olisi tommonen vitsi, muista sen kauan. Oikein yritän pinnistellä. Oliks toi Piplup? Toi tommonen pingviini. Mä vähän muistelin, että se voisi olla. Ihan 100 varma nyt en kyllä mene. En mene vannomaan. En mä sen nimeä tiedä. Se on joku tyyppi. Nyt avataan tämä. Katsotaan, pystynköhän mä avaamaan tätä silleen hyvin. Onko samaa Noin. Onks nää feikkejä? Onks nää feikkejä? Jos mä katson. On. Menas. Ootas. Hetkinen, älä oota. Älä hirveänä. Venä mä tsekkaan tosta. Mä en tiedä missä määrin tästä saa valoa mennä läpi. Ihan sit lähdetään. Musta tuntuu, että on siinä hiinä. Tää voisi olla jopa ehkä. Kun muutenhan tää näyttää on ihan tarkkaan noista vuosiluvuista. Mutta ja toi holokuvio ei mun ymmärtääkseni saisi mennä tosta ihan noin päältä. No, mutta kun jos joku katsoo, niin voi kommentoida.
Joo, musta onko se nyt Kommentoida, että onko toi kommentointimahdollisuus, feikki vai aito. Ja sitten jos tietää, niin onko nämä aitoja feikki. Mutta mä sanoisin kyllä, vaikka tää nyt näyttää kyllä aika. Se olisi ehkä jopa Niin, saattaisi niin, ollakin. niin tääkin näyttää aidolta. Mut mepäs... Vaikea sanoa. Voi olla siinä ja siinä. Ehkä jopa menisin kyllä, jos tästä takaa katton. Menisin jopa sanoa, että saattaisi ollakin jopa ehkä aito. Se näyttää kyllä todella vahvasti siltä. Verrattuna esimerkiksi tuossa, jos on... Tässä on nyt sitten niinku ihan takuu varma feikki tuossa vasemmalla puolella ja oikealla puolella aito. Ja Toi on aito. Toi on aito, koska tässä tää on tämmönen niinku vähän tummempi ja tää on vaaleampi. Niin ja toi tässä on aito. Niin tässä on hiukka värieroa, sävyä, ja tästähän sitten taas, tästä menee kyllä samalla lailla tälleen näin, pystyy Mut entä toinen puoli? läpi kattoo. Kirkasti sillä. Tämmönen hassukin katso. Toikin on Siitä feikki. menee. Joo, siis me tiedetään, että tää on feikki. Mut Mut ne sit jos katsojat me ei tiedä. katsotaan tätä mammuttipossua, tästä ei kyllä käytännössä, tästä ei mene valo niin kuin läpi tosiaan yhtään. Et kyllä ne on vaan feikkejä nekin on feikkejä, joo. So can we open Sä voit selaa ne läpi kaikki. Ja melkein sinne rasiaan vaikka saman tien laittaa ne sitten lopuksi. Yhtä tuossa hyvin näkyy ton, selaa vaan, näkyy toi holokuvio. Niin se, jos se menee siitä päältä, niin kuin se tuossa menee, jos se menee tolleen ihan pystysuoraan, niin mä oon ymmärtänyt, että se olisi niinku fake. Niin, mutta sitten jos se menee sille vähän vinos. No vähän vinos, joo, niin sit se on niinku aito. Kivoja hienon näköisiä kortteja, mutta kyllä ne vaan feikiltä nekin näyttää. Nostatko vähän ylemmän, niin näkyy tossa. Noin. Selaa vaan ihan reippaasti. No, ei kyllä tässä vaikka koko päivä aika. Ei, mutta ei kato, nää pitää sitten kuitenkin leikata sitä videolta pois. Okay. Siinä oli kaikki. Jos ette nähnyt, niin... Ehkä näyttäisi, että ihan ehkä yksi saattaisi olla aito. Ehkä. No kyllä siinä ja siinä. Et katsotaan mitäs muuta tuosta kun valolla näyttää. Niin... Ei oo. Tää on muuten aito. Toi on aito. Se on aina yksi. Montako korttia tuossa oli. Tästä ei kyllä mä valo mene läpi. Kyllä. Se me voidaan laittaa nyt ihan tälleen tästä näillä puheilla. No voidaan me sen sliivinkin laittaa. Niin otat sieltä yhden sliivin. Joo. Noin. Tässä. Se on Joo, tämähän nyt sitten kunnalta. Nyt on kulunut vähän. Tai silleen noista kulmista. Joo. Mut se me nyt todettiin, että se olisi ollut aito. Joo. Yes. Hyvä. Vielä tommonen välity. No, haluatko sä esitellä sun possun tuohon? Tää on sisarvinen. No niin, no se on se. No niin, nyt tulee possun esittely. Okei. Nyt keksitään sille nimi. Hänen nimi on Pipsa. Okei. Okay. Ja sitten sillä tulee pinkkiä puuppia. No niin, hyvä. Yes. Sitten Hieno. jatketaan. No niin, Hän hyvä. osaa lentää. Yeah. Tosta napataan sitten tää. Tää on itse asiassa niin paksu, niin katsotaan tosta nyt tälleen näin. No. Ja nämä on niin tummia, synkkiä, niin ei tähän mennessä yhtään aitoa. Toi on ehkä hetkinen. Ei. Ota toi lamppu. Katsotaan sillä sitten se. Ei Se näytti hyvältä tommoselta, mutta Ihan feikki. ei valitettavasti vaan ole kyllä aito. Mm-hmm. Vai onko? No, mutta jos se heijastaa etolleen läpi siitä. Ei se ole. Kyllä se on feikki. Kyllä se on feikki sekin. Jatketaan. Väärinpäin. On pari väärinpäin.
Väärinpäin. Hieno kropatti. Väärinpäin. Korviknaitti. Otas katsoa, nyt onko aitoja. Stunfisk. Ei, no siis tästä, Toi on hieno. Se näistä näkee kyllä, ettei tarvitse edes katsoa, että nämä on fake. Nämä jotenkin on niin tummaa. Ja sitten tosiaan, no, ei ole sitä tekstuuria. Toi holo menee tosta itse tuon kuvan päältä. Joo. Katsotaan toi. Mitäs tää sanoo? testaa taskulla. Näyttää itse asiassa aika hyvältä jopa siis tolleen noin. Nyt sit vertaa, kato tätä käännössä toistepäin, niin kato miten tumma tää on. Ja sit kato miten vaalea toi. No siinä on kyllä kieltämättä vähän sävyeroa. Katsotaan. No niin, Tuossa kamerassa ei näy niin hyvin, mutta katsotaan tosta lampulla läpi. feikki. Nyt. Se on Katsotaan noin. Ei se aito oo. Ei siitä kyllä, kun näistä puuttuu tosiaan, siinä on semmonen musta vielä semmonen keskellä semmonen jonkunnäköinen pahvi välissä vielä sitten aidoissa, mutta näissä feikeissä ei oo. Muuten hieno kortti, mutta että valitettavasti sekin on feikki. Ja se on nyt käyty nippu. Sitten seuraava. Tag-tiimiläinen. hieno. Ei tarvitse tarkistaa, on ihan takuu varma feikki. No, kulmatkin. Ei aitoi. Ei. No nää. trainerit. Ei varmaan ole muuten nämäkään. Musta tuntuu, että noi trainerit on aito. Ei oo, sen näkee, näetkö sä tosta? No en Kato, mä. tää on ihan keskitetty ja valmiiksi tolleen, ei ne oo tolleen. Noin. Voidaan me katsoa tosta lampulla. Feikkeen on nekin, et ihan. Ei sit oikein niinku heti huomaa. No ei välttämättä silleen. Ehkä jos enemmän näiden kanssa pelaa, jos nyt tässä nyt ei ensinnäkään, tää nyt aika selkeä on tääkin, että ei se aito oo. Ei se aito oo. No ei todella. En tiedä. Ei sitä voi tietää. Tosta sitten. Kato, siinä on tumma toi. Vähän tummempi. Ei oo sekään. Ei kun kato taskulampulla. Nyt katot. Voimme Musta tuntuu, että katsoa. se on. Musta tuntuu, kato. Ei se oo. Tästä näkyy ihan kaikista selkeillä. Sitten 2 tommosta. katsotaan. Ei. Sillä et kamerakin. Onkohan toi aito? Ei oo toi, se huomaa, ei se saa sulautua tuohon. Tehdään silleen, nyt tehdään tommonen ehkä kasa, mitä voidaan tarkistaa. Tuossa on aika holokuja me päällä. Voidaan laittaa tuohon toiseen kasaan. Laitetaan sekin. Laitetaan me nyt kaikki nää tuohon Laita toiseen. kaikki vaan tohon niinku. Toiseen kasaan, koska No toi on selkeä feikki. en mäkään Eikö usko, että se se on ookin? aito. Jos se olisi aito, niin se olisi. Kato, Se olisi noi tekstit. niin, se on todella. Eikä tässä ole mitään niinku, ei ole tekstuuria. Mutta laitetaan sekin nyt siihen sitten. Laitetaan noin kaikki tohon noin loput. Tehdäänkö mukaan silleen? Näitä on aika paljon. Nämä on kaikki samannäköisiä. Sit voidaan katsoa. Saas mä katsoa? Siinä on tää, mulla on niin toi. Katsotaan. Se on vaan No tosta nyt huomaa, että no voi tietysti ollakin noinkin vinossa, mutta onko nämä nyt kaikki tällaisia? Ne ei ole mitään, ne ei ole tekstuuria. Ei ole siinäkään. Ei. Toi on hieno. Niin se on, mutta Se ei ole varmaan. Mutta laita se tohon, koska musta tuntuu, että toi on epäilen, että olisi aito. on, koska se jossain kohtaa se viiva menee vähän tuolla. No toi on nyt ihan, nyt tuli tämmöisiä ihan selkeitä, voidaan laittaa tohon noin läjää. No joo, no koska Ei ole, no tässäkään ei ole niinku mitään tekstuuria, tää on ihan niinku tämmönen. Mut katsotaan nyt ihan tässä näitä, kun plärätään. vaikea vähän selviää. tunnistaa, onks aito. Siinä on ainakin kyllä, siinä on holoakin, mutta se menee ihan tosta päältä. Ei se haittaa. Katsotaan tosta tag-tiimi. No, tästä nyt takia ihan selkeästi nyt niin ei niinku puhettakaan. Toi on fake. Tosta ei voi tietää, koska... Nämä tummat, ne voi laittaa saman tien pois, kun ne on ihan selkeitä No niin. tapauksia. Noin, nää me voidaan käydä nyt läpi lampulla. Tisee tää penkki. No niin, eli sitten jäätiin nyt vielä tähän tää toinen puolisko tosta
pakasta. Ja siinä on, no joo, ei mene siihen päälle ehkä tuo holo, mutta siitä huolimatta sitten kun laittaa tästä valoa vähän, niin kyllähän se läpihän se näkyy tosta. Ei paljon, mutta riittävästi. Siellä se näkyy. No. Ja sieltä puskee kanssa. Elikkä. Että näkyy täältä tosiaan siinä on se pieni väriero tuossa. Tää on eri. Onks toi aito? Ei, joo, toivottavasti me verrataan tätä mammuttipossua. Tää mammuttipossun aito, että se on paljon tummempi tää, että se niinku tässä feikissä se tää reuna niin häviää tähän koko kortin taustaan, mutta aidossa ei häviä. Et se on paljon tummempi. Muuten on kyllä suhteellisen ehkä silleen jopa tarkka väärennys. Pientä sävyeroa tossa ja tää on vähän vaaleampi. Tosiaan se tekstuuri näistä puuttuu, että se on ihan mammuttipossussa, mutta ihan selkeästi eri tuntuma näissä. Näyttääkin eriltä. Joo, no mutta tää on nyt sitä samaa sitten kaikki myös. Tämä ei ole minkäännäköistä tekstuuria, kortti on kiiltävä aivan täysin. Huomaa, on melkein kaikki samaan kastiin. Et se kyllä erottuu sieltä sitten se, mikä se on se aito. Mikä on aito. Ei. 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 No kokeilepa valo. Tulee vähän läpi. Läpi se tulee. Hieno kortti, mutta No, mä haluan testaa. sieltä tulee läpi. Juu. Myös hieno. Nyt kaikkia tarvii, ne on aika selkeästi kyllä sitten huomaa jo, että mikä on se feikki ja mikä on. Kyllä nämä nyt näyttää siltä, että hieno, mutta ei tekstuuri. Sama. Tämmöinen jotenkin vähän tummempia, erittäin kiiltävä pintainen. Beedrilli, Granbull, Shaymin, Manchampi, Sasian. Tää on kyllä hieno. Harmi kun on sekin. Testaapa. Tulee. Joo, ei. Vai onks toi? Mites? No, ei näitä tarvii edes katsoa. Ne on niissä tekstuuri yhtään. Ei missään. Aika selkeästi. Ei, ne on ihan näistä kyllä huomaa. Selevit on varmaan ihan hintava, mutta tää nyt huomaa ihan selkeästi. Tää ei joku, se häviää, noin reunat häviää tuohon taustaan. Silleen se ei saisi tehdä. Ei, tag-tiimi. Todellakin. No, aika vissiin haluttuja tai moni keräilee näitä tag-tiimejä just. Ei. Ja ei. Possu tohon, mammuttipossu tohon rinnalle. Ihan selkeä se vyörä. Kyllä, siitä läjästä ei tullut yhtään aitoa. Ja tämä on nyt sitten ainoana täällä, mikä me ollaan niin sanotusti katsottu, että se olisi aito. Sitten olisi vielä tämä pakka. Ja mä haluan avata sen. Tai silleen tsekkaa, mitä siellä on. Eli tää oli nyt se toinen kasa, eikö niin? Joo. Mitä nää tuohon? Joo. Oho, nyt lähtee nyky. Feikkiä. Feikki, koska tää näyttää tosi ousolta. Joo, nää on niin tummia.
Ne on. Tummia. Jos on vähän semmonen kirkas. No voidaan, jos on semmonen siinä ja siinä, niin sitten se voidaan valolla katsoa. Näitä nyt ei viitti katsoa, kun nämä on ihan selkeitä feikkejä. No, Aivan selkeitä. Niin tummia. Ei. Tää. Kun ei ole tekstuuri. Voidaan katsoa valolla. Tää näkyy ihan selkeästi läpi siitä. Noniin, selaa vaan. Näin paljon. Joo. Ei oo. Ei. Mä en tiedä kyllä feikeistä. Siinä on myytti. Ikinä en nähnytkään tommoista. Osi ei Jolte on. Osi. Toi on yllättävän kirkas, mutta ei jotenkin. Heti kun on sun lempi Pokemon, heti saat sillä. Ei ole lempi, mutta tää on. Tää on silleen tosi hieno tykkään. sun Ei, mielestä. se on feikki. Pitää tossa noin. Eli sieltähän on vaalea naama. Läpi ja se menee. Feikki. Tässä on muuten sama. Kato, me saatiin Tämmönen tää. meillä olikin jo aikaisemmin yksi feikki myös. Toi on kirkkaampi kuin tää. Niin jo, mutta feikkejä No molemmat. joo, niin. Koska molemmista näkyy läpi. Feikki, mut hieno. Mm-hmm. Mennään vähän nopeammin. Se oli se sama Kato täällä morpeko. häijästä. Voiko se nyt niinku kattoo? Onko tää se vihreä hulkki? Mutta ei sinne päin. Oliko se? Taisi olla. Näytäpäs siihen. Näkyy Ota. vähän. Näytäpäs. Katsotaan tuosta. Kato toista puolta. Onkohan toi aito? Jopa. Ei Mä oo, tiedä, kyllä se. ei kai. Voidaan laittaa se. Verrataan tuohon. Missä se meidän mammuttipossu on? Mihin sä No laitoit? hävinnyt meidän mammutipos. Häh? Mihin sä laitoit sen? IDK. Don't ask. No niin, sit katsotaan sitä. Verrataan sitä tähän mammuttipossu. Mammuttipossu on nyt siis aito. Kaikki. Ei, siinä ei ole kyllä tekstuuria sit niinku ei nimeksikään. Ja se on sävyero on noissa mitkä kiertää toi sininen. Toi on vähän vaaleampi. Aito Mut sit jos toi vaaleampi. ois aito, niin tällä ei käytännössä ois mitään arvoa, koska vaikka se väistäks vähän. Kato, tossa on tommoinen. No joo, siis kunnoltahan se olisi sitten. Ja nyt tuolla on ihan Ei tää hirveästi. ei ole kyllä edes, ei olisi edes excellent, että tää olisi sit varmaan, koska tää on good vai LP. Jomminkummin, Tai mutta ei feikki se on se. Sitäkään. No niin, No. jatketaanpas. Väärtä. Tämmönen. Käännetään perkeleessä. Tämmönen. Menipä vähän sikisukin. Kiilipikon, oliko? Tai sitten ei sinne päinkään. Tuo on hieno, mutta en ole ikinä edes nähnyt. Aika huonolta näyttää nyt näiden aitojen suhteen. Jos meillä on yksi kappale tuossa oletettavasti aito. Kato. Ei oo, näkee ihan Ei oo, selkeästi. koska Ei jos kato, siinä on tumma ja ei ole tekstuuri yhtään. No, kiiltokuvia pläräis. Pikachu! Mm-hmm. Vähän alkaa värit tulee jo tähän maailmaan. Näyttää vähän jo värikkää. Teidän ne on silti tommosia tummia. Onko näin kaikki niin ihan väärät? No, käännä koko pakka sitten, jos tuntuu, että on kaikki väärin. Imikky. Onko se Norlax? Kato. Nyt Jos oikeesti siinä taas arvokkaita, no voimme katsoa. Aina feikki. Joo, ei se. Aina valkoiset. Kato kolmas! Ui jummia. Kolmas feikki. Feikki on kaikki. Noniin.
Hei, nää 2, kato. No, katot. No näyttää aika aidon. Läpi Feikki. näkyy. Läpi Feikki. näkyy. Siinä on 2. Sitten eikö se ole silleen... Kato Mitä? tää vielä, mutta musta tuntuu, että tää on voi. ihan feikki. No on. Näkyy selkeästi. Siis näissä musta tuntuu, että tälleen kun sä teet tälleen, niin siitä tulee semmonen paperijutska. No me voidaan nyt tehdä tälleen havainnollistaa, vaikka täältä nyt ei ole mitään arvoa. Niin voidaan tosta noin Repäsä. repästä. Mä haluan repästä. No repäse sit keskeltä kahtia. Viitola. Miten tää... Au, en mä saa. Mut siinä on kato tämmönen paperi. Tommonen Siis tää on ihan, tässä on tyyli tämmönen joku tarra vaan päällä. Niin. Kato, tarraa. Siis tää on tarra päällä. Niin, kato. Kattokaa, joo. No niin, tästä ei ole varmaan vaikea päätellä, että onko tää aito vai ei. Nämä on todennäköisesti kaikki ihan samalla kaavalla. Saas tää nyt oikeasti pois? Saa. Niin, tässä pitäisi olla vähän pitkä, tähän välttämättä aitoa ehkä repiä, mutta No ei. katsotaan. No voidaan me tommonen joku bulkki tosta nyt sitten Vaikka, kato täällä on... repästä. Tässä ei ole siis, tässä näkyy semmonen musta pahvi vielä välissä. Eli ei ole mitään mustaa, semmoista pientä pahvia välissä. Nyt Aito. voidaan aito tämmönen energia. repästä? No, kokeile, jos sä saat sen. Ei siis... No Siis tää on vähän... ei parantunut. Tosta noin. Ja täällä. Tämä on se, mistä sen erottaa sitten ihan loppuviimeen. Mutta tietenkään tää ei ole se ensimmäinen vaihtoehto, mistä lähdetään selvittämään, joku kortti aito vai ei. Feikki on siis ihan pelkkää pahvia, ja tämähän nyt on ihan selkeä, kun se on tämmöinen tarrapinta päällä. Aidossa on taas sitten tämmönen tosiaan musta tommonen ohut pahvi vielä sisällä, mikä estää just sen, ainakin sen valon läpi tosta pääsemisen, ja varmaan joku muukin tarkoitus sillä on. Mutta joo, siinä on ihan selkeä. Aito on tommonen hieno musta pahvi välissä, feikki pelkkää pahvia. Tässä on näköjään tämmönen hieno kiva tarra päällä. Yes. Typerää. Tämmönen aito korttileikka. Täällä ei ole kyllä yhtä arvoa, ehkä 10. Ei, no otetaan peruspulkkiin. Saako tätä? Joo, eli lopputulema. Nyt en korttien määrää kyllä tässä nyt ei laskettu, mutta todella paljon siis feikkejä. Useita kymmeniä kortteja ja näyttää siltä, joo, ainoastaan tämä näistä kaikista oli aito. Tän arvoa en nyt tästä ihan suorilta ei osaa sanoa, mutta Joo. ei ihan hirveän. Ehkä puhutaan nyt jostain muutamista euroista. Ehkä, mutta katsotaan joo. Mutta pienellä varauksella jos näyttää siltä, että ei ole varma onko aitoja tai selkeästi näyttää, että feikkejä, niin tässä tapauksessa suurin osa oli feikkejä, vain yksi oli aito kortti. Että varauksella kannattaa suhtautua sitten tällaisiin myynti-ilmoituksiin. Joo. Mutta ei mitään näihin kuvia näihin tunnelmiin. Tämmönen video oli tällä kertaa ja ehkä näemme sitten seuraavassa videossa, jos tykkäsitte, niin laittakaa kanava tilaukseen. Eli tilatkaa kanava! Moi moi!